Manner jää hinkkasi maata, kunnes uni alleen. Näin Kainuu sai Hiisijärven lahjaksi maisemalleen. Myöhemmin sen rannalla veljet Paavali ja Pentti päättivät, että pintaa täytyy pudottaa muutama sentti. Näin saisivat lisää viljelysmaata järven pinnan alta. He etsivät hyvää laskuojan paikkaa kaikkialta. Läheinen harju osoittautui helpoksi kaivaa. Näin hieno säätely onnistuisi ilman suurta vaivaa. Ottaneet huomioon erosion vaikutusta. Sortui ojan penkat kiihdyttäen virtausta. Karkasi valtava Hiisijärvi alas kaloineen. Tuoten metsät, myllyt ja pellot, tontit taloineen. 14 metriä pinnan laskettiin pudonneen. Tulva-aalto pysähtyi vasta Oulujärveen. Hiisijärvi on kokonsa puolesta nykyään vaatimattomampi, mutta Pentin ja Paavalin ansiosta sitäkin kuuluisampi.